No niin, morjesta vaan kaikille. Myönnettäkö ihan tälle aluksi, että tää on varmaan 10. kerta, kun mä kuvaan tässä samaa video. Ja se ehkä kertoo myös siitä, että näin menee kyllä ihan ekaa putkeen yleensä. Mutta se mitä mä haluaisin kertoa teille, mä haluaisin vähän jatkaa tuota eilistä storya, missä mä kirjoitin teille, että tulee pieniä krokotiilikyyneleitä, kun chiikaanimmassa markkinointipalvelu tuolla tarjolla. Eli isot oikeasti markkinointitoimistot, niin ne osaa laskuttaa tosi paljon. Ja eikä ne ihan hirveästi tee töitä sen summan eteen. Eli jos te esimerkiksi otat jotain Google-mainontaa sun muuta, niin sieltä tulee joku tietyt hakusanat, jotka pyörii siellä sitten automaattisesti ja laskukin pyörii teidän suuntaan sitä automaattisesti. Mutta sitten kun halutaan jotain muokkauksia tähän tai jotain vähän omia juttuja tai ehdotuksia, niin sähköposteihin esimerkiksi vastaaminen siinä saattaa kestää älyttömän pitkään ja muutosten aikaansaaminen niin sekään ei ole kovin vikkelää. Eli sitten kun on tämmöisiä pienempiä toimijoita auttamassa teitä, niin se toiminta on paljon vikkelämpää ja se on oikeasti enemmän yrityksen brändiin tukevaa. Eli mulla on pieni ehdotus, että lähdetään kokeilemaan pistää teidänkin mainokset ja markkinointi kuntoon. Siinä on paljon semmoisia juttuja, mitä pystyy tekemään oikeasti digimaailmassa tällä hetkellä. Nostattamaan yrityksen näkyvyyttä. Tosi hieno juttu.